Mattia loppuun myyty Tuska-festivaali. Tiesitkö, että Suomessa on eniten metallibändejä maailmassa? Suomi on Nightwishin, Himin ja Children of Bodomin kotimaa. Tänään Matti lähtee Tuska-festivaaleille, mutta portilla häntä odottaa ikävä yllätys. Pääseekö Matti sisään festivaaleille ja kuka on mystinen nainen, joka lähestyy häntä? Tässä videossa opit festarisanastoa ja aitoa suomea. Kuuntelemme tarinan ensin selkokielellä. Sitten käymme läpi tarinan tärkeimmät sanat. Lopuksi kuuntelemme tarinan puhekielellä. Suomi on metallimusiikin luvattu maa. Suomessa on enemmän heavy-bändejä asukaslukuun nähden kuin missään muualla. Matti rakastaa raskasta musiikkia. Hän on matkalla Tuska-festivaaleille Helsingin Suvilahteen. Matti on pukeutunut mustiin vaatteisiin. Hänellä on päällä musta nahkatakki ja musta teepaita. Hän on innoissaan. Matti saapuu festivaalin portille. Hän ei ostanut lippua etukäteen, koska hän ajatteli, että lippuja on kyllä jäljellä. Matti kävelee lipun myyntiin. 1 lippu, kiitos, Matti sanoo. Myyjä pudistaa päätään. Olen pahoillani. Tapahtuma on loppuun myyty. Matti näkee ison kyltin. Loppuun myyty. Mattia harmittaa valtavasti. Miten minä saatoin olla näin tyhmä, hän miettii. Matti kääntyy ja aikoo lähteä takaisin kotiin. Yhtäkkiä eräs nainen huomaa Matin. Naisella on mustat hiukset ja nahkatakki. Hän lähestyy Mattia. Hei, jäitkö ilman lippua? Nainen kysyy. Matti nyökkää surullisena. Minulla on 1 ylimääräinen lippu, nainen sanoo Matille. Ystäväni sairastui, eikä hän päässyt paikalle. Matin kasvot kirkastuvat. Todellako? Saanko ostaa sen sinulta? Totta kai, nainen hymyilee. Matti ostaa lipun naiselta ja he kävelevät yhdessä portista sisään. Lavalle nousee uusi bändi. Ihmiset sanovat, että se on seuraava Him. Laulajan ääni on voimakas ja korkea. Se muistuttaa Marko Hietalan ääntä. Matti ja nainen katsovat keikkaa yhdessä. He heiluttavat hiuksiaan musiikin tahtiin. Ilta on pelastettu. Talvella Matti aikoo ehdottomasti mennä raskasta joulua konserttiin. Tarinan tärkeimmät sanat. Loppuun myyty. Harmittaa. Ylimääräinen. Sairastua. Portti. Lippu. Lipun myynti. Suomi. Musiikki. Kuunnellaan tarina nyt puhekielellä. Suomi on metallimusan luvattu maa. Täällä on enemmän heavy-bändejä per naama kuin missään muualla. Matti rakastaa raskasta musaa. Se on matkalla Tuska-festareille Helsingin Suvilahteen. Matti on pukeutunut mustiin kuteisiin. Sillä on nahkarotsi ja musta teepaita. Se on ihan fiiliksis. Matti tulee festariporteille. Se ei ostanut lippua etukäteen, koska se ajatteli, että lippu on kyllä jäljellä. Matti kävelee lipun myyntiin. 1 lippu, kiitos, Matti sanoo. Myyjä pudistaa päätä. Sori, tapahtuma on loppuun myyty. Matti näkee iso kylti. Loppuun myyty. Matti vituttaa ihan sikan. Miten mä saatoin olla näin vitu tyhmä, se miettii. Matti kääntyy ja aikoo lähteä himaan. Yhtäkkiä 1 nainen huomaa Mati. Sillä on mustat hiukset ja nahkarotsi. Se tulee Matin luo. Hei, jäit se ilman lippua, nainen kysyy. Matti nyökkää surullisen. Mulla on 1 ylimääräinen lippu, nainen sanoo. Mun kaveri tuli kipeäksi eikä se päässyt paikalle. Matin naama kirkastuu. Oikeesti? Saanko mä ostaa sen sulta? Joo, nainen hymyilee. Matti ostaa lipun ja ne kävelee yhdestä portista sisään. Lavalle nousee uusi bändi.
Jengi sanoo, että se on seuraava Him. Laulajan ääni on voimakas ja korkea. Se muistuttaa Marko Hietala ääntä. Matti ja nainen kattoo keikkaa yhdessä. Ne heiluttaa hiuksia musan tahtiin. Ilta on pelastettu. Matti aikoo saletisti mennä raskasta joulukonserttiin talvella.